Kun hikiset leffanörtit kohtaa, puhutaan vain ja ainoastaan hienoista elokuvista. Ja me puhuttiin jo viime viikolla Michael Myersista ja Halloweenista, ja nyt jatketaan seuraavaan leffaan. Ville ja Karo. Jos mennään osaan 6, niin eikö se jäänyt, taisi jäädä Donald Pleasantin viimeisessä elokuvaksi? Kyllä, kyllä. Että eli valitettavasti välittömästi kuvausten päätyttyä, niin herra menetti henkensä siinä vanhuuttaan kuvauksiahan oli tarkoitus vielä jatkaa, niin kuin tehdä resuutteja, mutta Donald Pleasence oli jo kuollut, ei päästy kaikkea toteuttaa, mitä oltaisiin haluttu. Mutta joo, niin kuin mennään tähän surullisen kuuluisaan. Halloween 6, eli Curse of Michael Myers. On vitun paska leffa. On. Joo. Siis hands huono. Down, niin kuin siis oikeasti. Siis tämä aivan vitun huono. Siis nämä kaikki edelliset on ollut, siis niin kuin tämä vitonenkin oli taideteos verrattuna siihen. Niin kuin nyt mennään niin kuin todella syvälle. Siis joo. Voi vittu. Eli kutonenhan tosiaan valmistui 1995 pitkän tuotantoprosessin jälkeen. Ja tämähän oli ihan täys katastrofi. Kaikki tuottajat, ohjaajat, studio, kaikki riiteli naurettavuuteen asti siellä setissä. Ja kaikki näyttelijät ja kaikki tekijät muistaa, että se oli yhtä painajaista. Kukaan ei halunnut olla lopputuloksen kanssa missään tekemisissä. No siis sehän on ihan vitun sekava ja paska leffa oikeesti. Okei, nyt päästään mielenkiintoiseen asiaan, koska niin kuin minä en ollut ikinä aikaisemmin nähnyt Halloween 6. Ja tätä ohjelmaa varten mä tilasin Blu-rayn USAsta. Ootko tyytyväinen nyt? En ole, koska niin kuin siis Producer's Cut Blu-ray. Ja se kuulemma on täysin erilainen versio, niin kuin vielä niin kuin sieltä puuttuu vielä kaikki väkivaltaiset kohtaukset. Niin kuin siis tääkö niin kuin make sense? Että niin kuin tässäkö se järki on? Koska niin kuin vittu, tässä ei ole ainakaan mitään järkeä. Mitä vittu? Onko se niin kuin theatrical cut? Onko se niin kuin järkevämpi? Koska niin kuin Ei, tässä ei ole mitään järkeä. Theatrical cut on vähemmän järkevä, mutta väkivaltaisempi. Ja sitten no okei, mä haluan nähdä sen. Sanotaan, että producer's cutissa ei ole ehkä niin paljon epäloogisuuksia, mutta paljon vähemmän väkivaltaa. Tämähän, sen takia tästä leffasta on kaksi eri versioa, että tosiaan tuottaja ja ohjaajat riiteli keskenänsä, ja käsikirjoittaja oli täysin tullistunut siitä, että ohjaaja oli kirjoittanut käsikirjoituksen lopun ihan uusiksi, ja siitä tuli ihan täysin niin kuin sekasorto, siinä ei ollut mitään järkeä. Ja testiscreeningissä näytettiin tämä producer's cut testiyleisölle. Ja yleisö oli ihan tyytyväinen siitä. Ja tästä hyvästä he julkaisivat Director's Cutin sen jälkeen elokuvateattereissa, joka oli täysin erilainen kuin tämä testiyleisölle näytetty Producer's Cut. Joo, siis tästä johtuu, että meillä on kaksi versiota tästä elokuvasta. Mutta siis oikeasti tuosta leffasta, siis se käsikirjoitus on ihan täyttä paskaa. Ja siis niin kuin paljon kertoo esimerkiksi se, että siinä on tämä itse asiassa, eikö siinä ole se siis Paul Rudd? Joo. Mä tykkään siitä näyttelijästä, ei joo, siinä mitään. Se näyttelee niinku Tomia, joka on taas se jäbä, joka oli Halloween ykkösessä. Joo. Eikö se ole tämä sama? Joo. On. Ja he yritti saada tätä alkuperäistä Tomin näyttelijää niin kuin uusimaan tämän roolinsa, mutta koska hän ei ollut näyttelijänä niin kuin kirjoilla, hänelle ei ollut agenttia, niin he ei saanut niin sitä ei saanut kiinni. Okay, joo, ja, joo. Ja tätä kyllä harmitti sitten jälkikäteen. Mutta siis niin kuin Paul Rudd oli tässä niin kuin tämä hahmo, niin kertoo jotain niin kuin leffasta se, että se kuuntelee niin kuin radioa. Ja sitten siellä on, niinku, tulee tietysti tämä Jamie, joka on niinku, siinä kasvanut ja se on synnyttänyt lapsen ja näin. Ja sitten se soittaa niinku, paniikissa radioon, niinku, vittu, apua. Dr. Loomis, are you there? Dr. Loomis ja näin. Ja sitten se, kun tämä Tommy niinku, kuuntelee sitä nauhaa myöhemmin tälleen uudestaan, niin sitten se kuulee sieltä taustalta, että hei, tuolla itse asiassa kuulutetaan just jotain bussia. Se on muuten tämä bussiasema. Sitten se menee sinne Christ. Ja alkaa, että missäköhän täällä se voisi olla. Hei, kato, verta vittu lattialla. Siis sillä tavalla, että tämä bussi. Sitten se bussi seuraa niitä verijälkiä. Niin, ja löytää sen lapsen. Niin on tietkö silleen, että okei, aika vitu huonosti muuten on siivottu siellä. Haddonfieldin kaupungin hallitukseen nyt viestiä, että ryhdistää. Toi muuten menee jotenkin ihan eri lailla tuossa Producer's Cutissa. Aivan okay. Varmasti menee. Siis toi joo. Menee jotenkin, siis se löytää sen sieltä kyllä, mutta se saa jonkun, vittu kun mä en edes enää muista siis siitä, niin kuin mä varmaan katsoin sitä puoliunessa, mutta niin kuin, se ei ole tolla. Siis okei, se kuulee radiosta sen jutun, mikä kyllä on mun tosi erikoista. Niin kuin, kuka hädässään soittaa radio-ohjelmaa, tiedätkö, että joku tapa, soita 911. Mä soitan kyllä.
Radio-ohjelma. Joo, kyllä. Soitatko Lauri Salovaara? mä soitan tota, niin Radio Rockin korporaation kertoukseni, että nyt on paskahätä. Mutta oli kyllä kiva, kun sä Karo kerroit, että tässä niin Halloween 6 oli tarkoitus selittää, että mikä on Michael Myers. Nimittäin se ei välittynyt niin tästä itse elokuvasta. Niin kuin, siellä on joku joukko fucking weirdos saatanan palvoja. Niin kuin, ja niillä on joku outo kultti. Ja jotenkin Michael Myers. Thorn-kultti. Ja oikeastaan niin kuin, kaikki on siinä mukana. Mukaan lukien se naapurin mummo. Joo. Mm. Ja sattumalta tämä Donald Pleasence, siis tämä Loomisin paras kaveri, on niin tämä Tomo. Niin, joka on Bootsman. Joo, se mikä käy konepistolin hampuun poliisi, koko poliisilaitoksellisen kyttiä ja pelasti Michael Myers. Miks? Mitä? Jos tämä kuulostaa sekavalta, niin se johtuu on. Siitä, että tämä on. Tämä on vitun siis, sekavalta. Siis niin kuin, joo. Siis huhhuh. Okei, okay. mulla niin kuin tosta leffasta tietyllä tavalla, miten mä nyt sen sanoisin, siis tulee mieleen, että tässä on nyt yhdistetty Halloweenia ja Rosemaryn painajaista. Joo. Ja epäonnistuttu siinä niinku ihan totaalisesti. On todellakin. Niin. Ja tota, mun mielestä niinku suurin virhe, mitä tekijät lähti tekemään, niin oli se, että yritetään selittää liikoja tätä Michael Myersin mytologiaa. Mutta katpa, siinä on kato se, että kun jokaiseen niinku leffaan pitää tuoda jotain uutta, siis sillä tavalla, että se ei ole vaan niinku edellisen leffan toisintoa tai tälleen, vaan jotain uutta. Ja tässä vaiheessa on menty ihan päin vittua. Ja kun tässä on kuitenkin ainakin kolmen eri osapuolen omat visiot niin kohtaa. Mutta Halloween kutona älkää ikinä katsoko. En suosittele. Ja tämähän olikin vähän niin kuin sillä, että nyt arveltiin, että tämä on nyt Michael Myersin loppu, että tämä oli tässä, että ei kannata. Ja oikeudet myytiinkin sitten Miramax. Mutta sitten Enter Jamieli Curtis. Ja sehän oli sen ideasta tehty, että mitä jos tehdään niin kuin loppu Halloweenille. Täältä mä oon innostunut tästä, että niin kuin nyt palautetaan niin kuin Laurie Strode kuvioihin. Ja hän on niin kuin aikuinen ihminen ja sillä on omia lapsia tällä. Ja niin kuin nyt pistetään Michael Myers kuoppaan lopulta, loppujen lopuksi. Ja sitten niin kuin se, että se oli niin kuin ehtona, että okei, hän tekee tämä elokuva. Mutta niin kuin se Michael Myersin pitää kuolla oikeasti sen lopussa. Ja tuottaa jotenkin riittääkö se, että vaikuttaa siltä, että se on kuollut? Niin justi. Mutta siinä on, joo, mennään kohta loppuun, mutta niin kuitenkin. Mutta okei, siis vuonna 1998 Halloween H20. Ja käytännössä tämä pyyhkii kaikki jatko-osat kakkosesta eteenpäin niin kuin pois. Niitä ei ole olemassakaan. Ja hyvä niin. Niihin ei viitata mitenkään siinä. Alun perin piti kyllä viitata. Kyllä. Joo. Käsikirjoittaja Nero, Kevin Williamson, joka vastasi siis Screamista, tiedän mitä teit. Joo. Viime kesänä ja Dawson's Creek TV-sarjasta, niin niin, tässä on näitä niinku referenssejä, että se on Nero. se oli sen aikaa popkulttuuri-ikoni. Kirjoitti niinku pelkkää kultaa, niinku teinit imi kaiken, mitä annettiin. Mutta hänhän kirjoitti siis just tähän like tarinaan sen, mikä selittää niinku myöskin osien 4, 5 ja 6 olemassaolon ja niiden tarinan kyllä, ja mutta sitä ei sitten lopuksi. Joo, siis siinähän piti olla, kun nythän me ollaan jossain sisäoppilaitoksessa Kaliforniassa, niinku siis kaukana Haddonfieldistä. Niin, siihen oli kirjoitettu semmoinen kohtaus, missä joku oppilaista pitää niin kuin esitelmää, kirjaesitelmää, ja se siinä niin kuin kertoo näistä Halloween Murders niin kuin kirjasta, jossa se niin kuin nopeasti referoi niin kuin kolmosen, nelosen ja vitosen. Mutta tavallaan ei se tarvi sitä. Ei tarvikaan. Siis. Mun mielestä niin kuin toi on hyvä esimerkki. Siis mä tykkäsin tästä elokuvasta. Niin kuin, mä olin nähnyt sen silloin viimeksi, kun se on ollut elokuvissa. Ja nyt mä katson sen uudestaan. Mä tykkäsin tästä. Siinä on mitään turhaa. Siis se pituus on niin kuin melkein 80 minuuttia tai jotain semmoista. Kyllä. 85. Tosi kompakti. Ei mitään turhaa. Niin kuin, okei, meillä on hahmoja, niitä kehitetään tällä. Ja sitten tulee tämä, mikä mun mielestä oli hienoin oivallus tässä, niin kuin se Hunter Becomes Hunted, niin kuin tämä Laurie Strode pistää ovet lukkoon ja se alkaakin jahtaa, sitten okei, okay, Michael, kirveen kanssa on siinä. Niin kuin. Siitä tuli mulle ihan oikeasti, mua hävettää myöntää, mutta mulle tuli vähän kylmät väreet, kun se huutaa sen. Se, on, niin kuin, siis. Se oli hyvä käänne siinä, ja okay, nyt tässä on niin kuin, nyt oikein tämmöistä, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, M-energiaa. Niin, ja tournament-meininkiä, että niin kuin, nyt, tämä on niin kuin oikeasti loppu. Se on niin kuin nimenomaan just se, että siinä niin kuin haetaan sitä closeria tälle niin kuin saagalle. Niin. Saagalle näin, mutta tuosta leffasta, niin kuin, siis sanokaa mitä sanotte, mutta ensimmäinen Scream, mä
mä vaan tykkään siitä leffasta. Kyllä se on katsottava. Mutta se, että mulle tuli tavallaan niin kuin Scream mieleen kuvauksellisesti ja tiedätkö, niin kuin, siis monessakin suhteessa. Totta kai. Toi se on niin tosi vahvan sitä, niin, se totta, on siis tehty. Pari vuotta myöhemmin. Mutta siis toi on niin kuin todella vahvasti sitä niin kuin Ysärin lopun slasher niin kuin kuvastoa niin kuin tyylisesti, visuaalisesti ja kaikki niin kuin se henki huokuu siitä, että nyt ollaan siinä samassa. Siis mä dikkaan. Ja H20, se on itse asiassa, väittäisin, että mainetta on parempi elokuva. Kyllä, ja mun mielestä menee kolmen parhaan kärkeen koko sarjasta. Siis mä oon ihan samaa mieltä. Siis niinku ykkönen... No joo. Ykkönen, siis se on samaa jatkumoa. Ykkönen, kakkonen ja H20. Joo. Mutta mitä niinku... vittuu? Nelonen. No joo. No okei, nelonen. Ykkönen, nelonen. Mutta pakka pysyy yllättävän hyvin kasassa ehkä sen takia, että ohjaajana oli Steve Miner, vanha konkari, joka oli vastannut myöskin tota Friday the 13th osa 2 ja 3. Ja 3. Ja 3. Molemmista. Ja tota niin. Myöskin muista, hän oli ohjannut House 1 ainakin. Joo. Ja kauhu asuu naapurissa. Oli tota, ei vaan naapurissa kummittelu. Ai kun naapurissa kummittelu, voi vittu. Kauhu asuu naapurissa West Craven. Niin, oi vittu. Ampukaa mua päin. Mun Steve Miner. Sä voit poistaa kyllä tässä. Kyllä tota, todellakin tiesin, mitä hän tekee, että ei siinä. Joo, siis tota niin, siis se että H20, et siis joo ihan toimiva leffa, mutta tähän tulee jälleen kerran tämä mutta, et ei se niinku Halloween 1 ei tää mitenkään, siis Halloween 1 on niinku täällä. Joo, mutta tää pelasti sitä tota jatko-osien. Joo, mutta siis kyllä mä se, joo, niin totta. Vielä mä haluan vielä sanoa, se ihan lopetus siinä. Leffan lopetus. Se on mun mielestä tyylikäs, armoton ja siis siellä, se niinku Michael yrittää koskettaa sitä kättä ja se on, vähän niinku heltyy tällä ja se on tällä ja ei, ottaa kirveä ja lyö pään irti. Fuck. Ja sitten alkaa musiikki soimaan, lopputekstit. Täydellistä. Mut siis ottaen huomioon, että sehän ei ollutkaan niin. Michael Myers, vaan se oli ambulanssi. Joo. Mikä selviää jatko-osassa, viimeisessä virallisessa alkuperäisen jatko-osassa. Halloween Resurrection vuonna 2002. Oi vittu, ampukaa mut. Vittu, että niiden piti niinku, siis joo, tää onkin niinku ambulanssikuski, joo, eikä kato, Michael Myers. Joo, ja tää väännetään niin rautalangasta heti aluksi, että jaa, mutta miksei se ambulanssikuski sitten sanonut mitä? Michael Myers murskasi hänen äänihuulensa. Niin, se ei pystynyt puhumaan, kato. Niin. Se ei voinut tehdä mitään tällään, niinku, tai niinku, näin, tai ottaa naamaria vaikka pois. Ei, sen piti tälleen. Mutta niinku, joo, Resurrection, vitun paska. Mutta se oli jo niin vitun paska, että siis mä tykkäsin sitä. Tää oli niinku hauska. Siis nyt meillä on niinku reality, meillä on Blair Witch-projekti mukana tässä. Niinku siis ei Blair Witch-projektia, vaan siis tää on BB, tää on Big Brother-talo, vittu. Michael Myersin, tai siis Myersien talosta on tullut BB-talo, tai sinne niinku tehdään tämmönen, niinku lyö nuoria, jotka haluu julkiksi. Siis mä en tiedä, että yrittikö tää leffa olla jollain tavalla kriittinen silleen, niin kuin, tiedätkö, että ihmiset, jotka haluaa niin kuin, julkiksi tekee ihan mitä tahansa, ja sitten, että mehustellaan tämmöisellä murhalla ja tragedioilla. Ja tälle, siis onko tämä joku niin kuin, tosi TV, tiedätkö, niin kuin, semmoinen kritisointi? En mä usko oikein, koska jotenkin se siis lopputulos kieli sitä, että tekijät ei ollut. Siinähän niin on tämä niin kuin, uusi trendi, että okei, vittu, tämä tulee nettiin. Kaikki, vittu, me saadaan satoja miljoonia, kaikki katsoo tätä netistä. Mm. Niin kuin, mistä te katsotte tämmöistä? Ja niin kuin, kuka vittu katsoisi teidän vittuun surkeita paskaohjelmaa? Niin kuin, siis siinä ei ole mitään järkeä niiden ohjelmassa. Okei, joku joukko ihmisiä kulkee niin kuin parin tunnin ajan Michael Myers talossa. Ja joka on muuten ihan vitun pieni. Niin, miten vitussa ne saa aikaa kuluun niin kuin tuntikausia tutkimalla perus omakotitaloa? Niin, miten ei ole saa mitään. Ja niin kuin, okei, siis multa menisi varmaan niin kuin ehkä 10 minuuttia maks. Käydä joka huoneella, joo ei ole Michael Myers. Koska sä vaan juoksisit sen läpi ja niin, ja joka joo, mä kerkisin vetää joka huoneessa vielä käteen niin kuin siinä ajassa. Niin kuin siinä olisi mun kauhuohjelma, niin kuin, joo ei ollut ketään. No mutta niin. Tämä on ihan uskomatonta siis siihen nähden, että ohjauksesta vastasi Rick Rosenthal, joka oli myöskin ohjannut Halloween kakkosen. Eli niin. Tämä on ihan täysin käsittämätöntä. Se on tehnyt rahasta tämän. No aivan niin. Varmasti on tehnyt rahasta. Ja siis okei, niin kuin ainoa mikä hyvä puoli tai niin kuin, mistä mä tykkään tässä leffassa on... Tai itse asiassa, vittu, en mä edes tykkää. Mä en tykkää. Katie Sackhoff, siis joka näytteli Battlestar Galacticassa Starbuckia. Vittu, siis se on ihan vitun kuuma mimmi. Oikeesti, jos ette ole nähnyt Battlestar Galacticaa tätä uutta. Kattokaa. Vittu, kattokaa. Se on eka 2000 kautta. Vittu hyvää ja Katie Sackhoff. Vittu, se on oikeesti, se on vitun hyvä näyttelijä.
Mutta se tekee ihan vitu ärsyttävän roolisuorituksen. Sitten siinä on joku vittu Tyra Banks, siinä on vittu Busta Rhymes. Busta Rhymes, joka vittu loppukohtauksessa antaa sähköä vittu Michaelin munille. Nyt Michael Myers tappaa 7 elokuvan ajan ihmisiä. Mutta tarvitaan yksi Busta Rhymes. Se tulee hakkaan se. Yo Mike, happy fucking Halloween! Se vetää sitä turpaa ja se voittaa. Ja sitten se vielä haukkuu sen ruumista. How does it feel to be Kentucky Fried Chicken, motherfucker? Niin, that's it. Okay. Tämä elokuva on niin paska, että mulla on niin katkera olo. Mulla tulee jotain flashbackeja. Ei, siis niinku... Mä olisin ollut jossain pikku mökissä. Siis itse asiassa, ootteko te nähnyt semmoista leffaa kuin My Little Eye? Oh, joo, hyvä leffa. Siis niin nimenomaan, että se tekee ton saman, niin kuin semmoinen BB-talo tai niin kuin, mitä lyön striimillä nettiin ja tähän tyyliin. Se tekee sen vitu tyylillä ja se on oikeasti hyvä leffa. Niin on, kattokaa niin kuin... Halloween 1 ja My Little Eye mieluummin kuin tää. Joo, älkää kattoko tätä. Ja sit vielä Rob Zombie ja Halloween, ne on ihan vitun paskoja. Joo. Ihan vitun Rob Zombiestä mulla ei ole mitään muuta huonoa sanottavaa. Siis okei, Rob Zombie ohjasi uudet Halloween remakeit 1 ja 2 ja mulla ei Zombiestä itsestään taikka sen työstä mitään huonoa sanottavaa, mutta se on valehteleva mulkku. Hän aikanaan sanoi, että hän ei koskaan tekisi remakeä mistään hinnasta. Ja sitten kun sille työnnetään tilaisuus kouraan, Miramaxi tarjoaa, että hei, voitko muuten miettiä tekeväsi jonkun Halloween-aiheisen elokuvan, niin se itse ehdottaa studiolle, että mitä jos mä tekisin remakein 1:stä. Ja sitten se vielä menee, ei, anteeksi, mä kerron tämän loppuun. Se aluksi halusi tehdä siitä prequelin, mutta ne päätyi sitten remakein. Joo, ja sitten se meni vielä itse henkilökohtaisesti Carpenterilta kysyin, että mitä sä oot mieltä tästä, kun mä tekisin remakein sun leffasta. Carpenter sanoi, että ihan sama, vittu, teet mitä, mua ei kiinnosta. Ja sitten se meni, Rob Zombie menee kertoa medialle seuraavaksi, että Carpenter on ihan vitun suuttunut hänelle, kun hän meni kajoamaan hänen tekeleeseensä. Siis, ja Carpenter itse tähän vastasi, että vittu mikä valehteleva mulkku, hän ei ole koskaan suuttunut mistään tuommoista, hänelle on ihan sama. Ihan ja sama. Se edes vaan. Ei ole käsittääkseni nähnyt tätä Rob Zombien versioa, ja se on niinku sanonut silleen, että mulla ei ole sitä mitään vastaa, että Rob Zombie tekee tästä remakein. Mutta kunhan ei puhu paskaa. Niin. Joo, siis se oli siinä Halloween Dockerissa, mitä katoin, niin se oli, Rob Zombie oli soittanut, että hei, mitä sanot, jos mä teen remake, tai mä ajattelin tehdä remakein Halloweenista, sitten Carpenter, niin. Niin siis kysyks sä multa jotain vai mikä sun pointti on? Niin että onko se sulla ok? Joo ei, have fun with it. Niin kuin, tee vaan, tee vaan niin kuin, että ihan mitä vaan. Mutta niin kuin se, että okei, mä tykkään Devil's Rejectsistä. Joo, on ihan hyvä. Mutta niin kuin, todellakin. Tässä vittu, tää white trash -estetiikka ja tää kaikki paska selitys, niin se ei vaan toimi tässä. Ja siinä selitetään ihan liikaa Mike Myersista ja se on vitun pitkä. Se on ylipitkä kummakin elokuvalta 2 tuntia. Ja vittu, siis älkää kattoko oikeesti. Jos puhutaan 1:stä, niin oikeesti siinä, siis mä tykkään siitä, että siinä käytetään ensimmäistä 40 minuuttia siihen, että kerrotaan sen Michael Myersin, niin kuin, kuinka siitä muodostui se hirviö, mitä sen niin kuin, siellä mielisaaralla se niin kuin, kaari on ollut. Mä tykkäsin siitä, mä tykkäsin tosi paljon, ja se poika on tosi hyvä näyttelijä, joka on siinä 1:ssä, ja se vittu recastattiin siihen 2:een. Miksi? En mä tiedä. Se on ihan vitun paska se 2:ssa mutta oleva se. Kuvittelepa semmoinen perhe, missä se elää. Se on täysin niinku comic book. Hei, niinku. Mutta vittu. Se on siis hyvä näyttelijä, mä tykkään siis tästä. William Forsythe, joka näyttelee sitä Michaelin isäpuolta, vetää vitun hyvän roolisuorituksen. Hei, oikeesti. Niin kuin aina. Niin, ette vois, et oikeesti vittu voi väittää vastaan. William Forsythe, se on aina mulle ritsiä katujen laista. Okei. Okay. Katujen laki, Ritsi. Ritsi on tullut, se on Michael Myersin isäpuoli. Mä lautan, mitään muuta ei, mä en odota. Tähän, Malcolm McDowell, Dr. Loomisena. Ihan mulkku, Aista vittu, se oli mun mielestä, se oli hyvin kästätty. Joo, mutta niin kuin se hahmo on ihan mulkku. Huonosti siis kirjoitettu. Siis näiden Rob Zombien filmien ongelma on se, että kaikki hahmot on todella vastenmielisiä. Joo, ihan pari kaikki. No siis kaikki hei Rob Zombien leffoissa. Kaikissa se leffoissa mutta on niin kuin vittu. Devil's Rejection se sopii. Mutta niin kuin tässä, niin kuin, okei, sä ehkä haluat jotain, niin kuin, teekö, jotain ketä niin kuin, vähän niin kuin, ruutata. Mutta, niin. Niin kuin, ja se on yleensä ollut Loomis näissä elokuvissa. Joo, ei tässä. Se on niin kuin... Mutta okei, siis no, mä sanoisin sen, että jos haluaa katsoa Halloween-leffoja, mä sanon, että 1, 4 ja mahdollisesti, mä en sano sitä H20, vaan mä sanon, että jos haluaa nähdä lisää Michaelin menneisyydestä ja näin, niin Rob Zombien ensimmäinen siis Halloween, tämä remake, niin sen takia, että siinä annetaan mun mielestä hyvin se, niin kun expandataan sitä
Michaelin menneisyyttä. Mutta pitää muistaa, että nämä kaksi on eri franchiseja, alkuperäinen franchise ja remake. Ne on niitä ei pidä missään nimessä se kohta. Okay. Michael Myers, siitä on tullut ajan saatossa popkulttuuri-ikoni ihan yhtä lailla kuin ehkä muista tutuista hahmoista, joista puhutaan myöhemmin. Esimerkiksi Uno Turhapuro. Kuten ja Vääpeli Körmy, näitähän on. mutta mikään ei voita Pekkoa. No anyway. Niin. Siinä se oikeastaan tuli, että Michael Myers on ikoni. Joo, mutta jos pitää katsoa Halloweenin, niin Ville suosittelee, että katso Halloween 1, 2, 4 ja H20. Älkää unohtako kolmosta. Kolmonen on oikeasti hyvä, mutta sillä ei ole mitään tekemistä Halloweenin. Älkää odottako Halloween elokuva sinänsä. Entäs Karo, mitä sä suosittelet, jos pitää katsoa, jos on pakko katsoa Halloween elokuva? Jos on pakko, jos aseella uhataan, tai vähintään puukolla, niin ykkönen, kakkonen, H20 ja varauksella kolmonen, mutta en suosittele, jos tykkää Michael Myersista. Halloween, kyllä. Happy fucking Halloween, Mike. Ja jätkät, hei. Kiitti vitusti, että olette jälleen täällä. Haistakaa vittu.